tullaan. Mikäs kiire sulla nyt on? Voisit muuten teitä joskus toista avaimet, kun sä aina hävitätte. Vessa on muuten sit varattu, jos... Huomenta, rakas. Oletpa se rupsahtanut puolessa vuodessa. Timi, hei, et sä voit tulla tolleen toisten himaa. Mä oon täällä puolialasti. Sun ruhos on nähty 100 kertaa kokonaankin alasti, enkä mä oo tullut tänne sua katsomaan, vaan hakemaan omiani pois. Sä oot mulle velkaa, jos on päässyt jotenkin unohtumaan. Anteeksi, jäikö esittelemättä? Jenni, Make Jenni. Make! Onks tälle enää mitään markkina-arvoa? Myös eikö työstä muutama kypi perässä? Tim, please, älkää ottako ainakaan Katjan kamoja. Te voitte tyhjätä vaikka mun koko huoneen, mutta älkää ottako muuta. Rakkaani, sä et itekään ole sen kaiken rahan arvoinen, mitä sä oot mulle velkaa, puhumattakaan sun tavaroistasi. Mä maksan, mä lupaa. Mulla on aika paljon duunia, jos sä voisit venata pari viikkoa. Älä sä lutkaa, piipitä! Mä olen ollut hyvin kärsivällinen. Kun lasketaan korot päälle, niin nämä kamat ei kata edes 1/3 sun veloista. Jotenka mä oon tässä nyt se, joka päättää, miten nyt menetellään. Moi! Mitäs täällä tapahtuu? Ketä te ootte? Jenni, ketä nämä ihmiset on? Mitä te teette meidän videolla stereoilla? Katja sisko, oletan. Jenni, onks nää jotain sun kavereita? Ettekä mene minnekään! Tää asia selvitetään tässä ja nyt takaisin ne kamat. Valitaan. Kun velkoja ei makseta, ne täytyy periä. Näkemiin. Mä soitan poliisin. Et soita. No nyt olisi jokseenkin erinomaisen selityksen paikka.